Hirvee. Hampaton läsken täällä nyt maistamassa Spisy Triet Turnippia. Eli se ei ole tämmöistä maustettua, kuivattua naurista, kun se on. No. Jospa. Mä kyllä epäilen, että tämä ei kyllä varmasti mitään hirmu herkullista tulee olemaan. Tuolta se siellä näyttää. Tuoksu on, sanotaan, että ei kovinkaan herkullinen. No, ne otetaanpa sieltä ja maistetaan. Jonkun verran on potkua. Tämä ei ehkä ollutkaan ihan niin paha kuin kuvittelin. Ehkä kun tuossa noin mausteet peittää tuon naurinmaun. Ei mä kyllä mitään semmoista herkkuvaa ole, mutta mitä paskaa mulla on nenässä ollut. No, en mauste, että kun on hyvin maustettu, niin sen ansiosta tulee voisi antaa 1,5/5. Kyllä nyt tulee varmaan tuota loppuun syötyä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, yritetään pieni hyrpelömehu. Hyvä. Noin. Mukavat päivät kaikille. Se on morjes.